Moikka! Ja hei, terveiset Satairon Kokemäen toimipaikasta. Mä oon Rantalaisen Johanna ja tekniikan alojen Valman ja eri starttien opinto-ohjaajana täällä. Sä teit tosi hyvän valinnan, kun tulit meille. Niin on tehnyt 600 muutakin opiskelijaa. Meillä on täällä eri-ikäisiä opiskelijoita, nuoria ja vanhempia. Ja se, mikä meillä on täällä mun mielestä parasta niiden hyvien opiskelijoiden lisäksi, niin se meidän henki. Täällä on tosi kiva olla töissä ja uskon, että se välittyy teille, että täällä on myös mukava opiskella. Hyvä valinta. Tuu jutulle, morjestellaan, mutta tervetuloa meille. Moikka! Morjens! Raskaamman osaston opintosohlaaja Jukka. Tervetuloa Satairoon. Moi, mä oon Sari, erityisopettaja täällä Satairon Kokemäellä. Mä ohjaan ja tuen opiskelijoita oppimisessa, opiskelussa ja opintojen etenemisessä. Moi, mä oon Elina, kuraattorina täällä Satairossa. Tuu käymään, jos vaan vähänkin on semmoinen olo, että haluat jutella. Oli ne asiat sit isoja, pieniä tai keskikokoisia. Moi, nähdään! Terveydenhoitaja Taru ja paikalla Satairossa päivittäin toisen terveydenhoitaja Ritvan kanssa. Tarvittaessa olkaa yhteyksissä meihin. Moikka! Olen toinen terveydenhoitajista Ritva. Tarun kanssa ollaan vuoropäivinä paikalla. Tapaamisiin! Moikka! Autamme sinua opintotoimistossa opiskeluusi liittyvissä asioissa. Morjes, morjes. Olen Matti Brandt, ATK-tukihenkilö. Jos sinulla opiskelija on jotain tietoteknisiä probleemeita, niin tule juttelemaan, soita, käy salasanat, tunnukset ja muut asiat. Hei vaan. Terveisiä Satairon puhdistuspalveluista. Me puhdistuspalveluväki halutaan olla tuttuna, turvallisena aikuisena kaikkien opiskelijoiden koulupäivässä. Tässä on Kokemäen puhdistuspalvelutiimi. Tervehdys! Olen Mari Kuha ja toimin Satairossa ruokapalvelun vastaavana. Kokemäen tiimiin kuuluu Sanna, Jaana, Anni ja Minna. Tiina Kahvilasta moikka! Kuljetkaa ihmeessä täällä aurokahvilassa kahville ja vitriinistä löytyy oppilaiden leipomia herkkuja ja aamusi on myös puuroa saatavilla, että tulkaa ihmeessä poikkeamaan ja morjestamaan. Palloa nopeampi huoltomiehemme Kari, paikkaa tilanteen kuin tilanteen. Moi moi. Hei, minä olen Anneläinen ja Satairon rehtori. Olemme Satakunnan paras ammatillinen oppilaitos ja Suomessakin kärkijoukkoa. Meillä on hyvä porukka, niin kuin tuossa edellä kuulit. Teemme kaikkemme, että sinun opiskeluvuodestasi tulee mahdollisimman hyvä. Ota rohkeasti yhteyttä ja teemme tästäkin vuodesta mahdollisimman hyvä.